Menkääpä sinne teidän myyntijohtajan toimistoon ja kysykää, mitä mieltä se teidän myyntijohtaja on sosiaalisesta mediasta myynnin hyödyntämisessä. Jos sieltä alkaa tulla tällaisia kissavideoselityksiä tai perhepotrettiselityksiä tai muita vaatekaappiselityksiä, niin kyseenalaistakaa sitä hommaa vähän. Mun näkemyksen mukaan sosiaalinen myynti on ennen muuta aktiivista myyntiä, eli tavallaan sitä perusmyynnin tekemistä ei tarvitse sinänsä muuttaa. Se, että rupeaa bloggaamaan tai twiittaamaan tai olemaan näkyvästi sosiaalisessa mediassa, ei poista sitä faktaa, että se myynti pitää edelleen tehdä. Sellaista bloggaajaa tai twiittaajaa ei olekaan, joka pystyy tavallaan imaseen ne asiakkaat pelkästään sillä blogilla mukaansa. Vaan siihen blogikommentteihin pitää pystyä reagoimaan, blogitykkäyksiin pitää reagoida, twiitteihin pitää reagoida ja ennen muuta pitää pystyä auttaa sitä asiakasta ilmaiseksi sosiaalisessa mediassa, vailla mitään takeita siitä, että tästä tyypistä tulee sun asiakas. Me Tekir Kuhinas halutaan jeesata sosiaalisessa myynnissä. Ensimmäinen steppi on se, että sä voit osallistua meidän aamiaiselle tammikuussa. Ilmoittautumislinkin löydät tuolta alta. Mä lupaan kertoa siellä lisää sosiaalisen myynnin totuuksia.